Nimeni on Tommi Reski ja Exelion on sijoitusyhtiö, joka sijoittaa kiinteistöihin ja uusiutuvaan energiaan. Exelion on ollut pitkään yksi Suomen isoimmista tuulivoiman tuottajista ja olemme miettineet uusiutuvan energian kehittämistä ja muita tuotantomuotoja. Ja aurinkovoimasta nähtiin Suomessa iso potentiaali ja Exelionilla on Simossa monta operoivaa tuulivoimapuistoa ja infra valmiina. Ja Solariko sitten valikoitui ja auttoi meitä kehittämään ja suunnittelemaan hankkeen loppuun jo ennen investointia. Sen jälkeen oli sitten helppo keskustella hankkeen rakentamisesta. Ja Solariko jää myös sitten hoitamaan huoltoa ja ylläpitoa hyvin pitkäksi aikaa. Ei Suomessa oltu tehty tämän koko luokan hankkeita. 120 000 paneelia asennetaan ja hanke sai myös EU-tukea tavallaan ja uutuusarvo oli se, että uutta mittaluokkaa, että lähdetään Suomessa kehittämään aurinkosähköä samalla lailla kuin aikanaan lähdettiin tuulivoimaa kehittämään. Että jostain se pitää aloittaa, jonkun pitää olla ensimmäinen. Solarikon kanssa yhteistyö on sujunut. Hankkeessa on ollut paljon haasteita liittyen tietenkin maaperään ja kun uutta tehdään, niin asiat on saatu yhdessä ratkottua ja lopputulemana olemme päässeet sitten aikataulussa maaliin ja hanke on tavoitehinnassa. Solariko on osoittanut hankkeen aikana joustavuutta ja ongelmanratkaisukykyä haastavissa tilanteissa, haastavassa paikassa. Tehdään aurinkovoimalaa Pohjois-Suomeen. Suosittelen Solarikoa.